Mä olin jotain 19 silloin, kun Sansa-nimi tavallaan tuli käyttöön niin kuin virallisesti. Et mua pienenä kyllä kutsuttiin nimellä Sansa ja Santtu ja Sannis ja mitä kaikkea, monta nimeä. Ja sit Sansa vaan jotenkin tuntui parhaimmalta, joka on sit lyhenne sit mun omasta oikeasta nimestäni. Mä oon julkaissut 3 levyä mun urani aikana. Ja ensimmäinen levy tuli vuonna 2005 Warner Musicin kautta, jonka nimi, tämän levyn nimi oli sitten Vagabond Girl. Ja sitten vuonna 2009 tuli toka levy, jonka nimi oli Sansa. 3. levy on Savior-niminen ja se on julkaistu nyt Euroopassa. Viimeisimmälle levylle mä tein tämmösen cover-biisin Sabrinan Voice-kappaleesta. Ja se biisi on mulle tärkeä jo lapsuudesta. Me ollaan oltu yhteydessä suhun tosta, että sä oot tuomassa tosiaan Sabrinaa tänään Seinäjoelle esiintymään. Mä vaan sitä, että me ollaan tekemässä tämmöstä dokkaria ja musavideota. Että onks mitään... Niin, että onks sulla... Joo, kyllä. Onks sulla mitään niinku tietoa siitä, että päästäisikö me kuvaamaan tänään sinne? Kun mä sain kuulla, että Sabrina on tulossa Suomeen esiintymään ja vielä Seinäjoelle, niin mä koen, että tää on niinku... Tämä on semmoinen tilaisuus, että mun on pakko käyttää tämä ja mä haluaisin tavata hänet ihan vaan, koska se jotenkin tuntuu, että se niinku sulkisi tämän ympyrän. Mä en tiedä, mikä se kuvio nyt on. Että se viimeinen maininta, mitä niitä tuli, oli se, että ne haluaisi tietää lisää. Aha. Että ainakin varmaan haluaa tavata teidät. Siinä. No se olisi ihan mahtavaa. Sabrinalla on treenit kautta soundcheckki varmaan 7 pintaa riippuen siis kuten saapuu. Niin teidän olisi hyvä, jos te mahdollisesti vaan pääsette, niin tulla siinä vähän ennen 7. Kuulostaa tosi kivalta ja kiitos sulle tosi paljon tästä yhteistyöstä. Ei mitään. Et nähdään sitten illalla. Kyllä. Joo, kiitoksia. No niin, kaikkea hyvää. Yes, moi moi. Moro. Yes. Me päästään tapaamaan ehkä Sabrina. Et minkälaisessa fyysisessä kunnossa on Sabrina tällä hetkellä? No mä veikkaan, että se on varmaan aika timmissä kunnossa. Se on pakko olla. Mulla on tapana soittaa keikoilla vähän cover-biisejä ja kokeilla erilaisia vaihtoehtoja. Ja sitten Boys tuli kerran eteen sitten. Tai päätin, että kokeilenpa tehdä sitten semmoisen oman version siitä. Ja tietenkin se teki siitä mulle vielä hienomman, että mulla oli niinku henkilökohtainen suhde siihen biisiin. Mun versio Boys-biisistä on aika semmoinen herkkä ja ehkä vähän se on semmoinen akustisempi ja siinä on semmoinen folkimpi ote. Se on aika kuulas. Mä kokisin sen sillä tavalla enemmän niinku skandinaavisen kuulosemmaksi. Et se on ehkä vähän kylmempi versio siitä Sabrinan alkuperäisestä versiosta, joka sopii tähän maisemaan mun mielestä aika mukavasti. Kysymyksiä ylös. Jos mä pääsen tapaa Sabrinaan, että jos mulle tulee muistikatkos, niin mä voin ottaa tämän paperin ja alkaa lukea sieltä. Onhan muuten toimittajallakin aina kysymyslaput mukana. Mä en oo toimittaja, niin sen takia mua hermostuttaa. Mutta eihän mä kysele mitään, en mä kysele. Kysy, että pääsit sä lämpäästi joskus. Ai niin joo. Moi! Moi! Me ollaan täällä Narikoilla. Mitäs siellä?
Yeah. That's good idea. Okay. Yeah. Feel free to do whatever you just want. Just have a try. Yeah, just have a good time, you know. Okay. I'll just sing a little bit to them. Singing to her. Is this from the beginning? No. This is the beginning, this but this is also the chorus, the chords for the chorus. Yeah. Of course I I don't know this song. You don't know this song. No. Okay. Boys. One, two, three. Boys. I'm looking for a good time. Olihan se nyt ihan uskomatonta, että Sabrina tuli Seinäjoelle keikalle. Että mä oon asunut 20 vuotta täällä. Sanoi, että ensimmäinen kerta, kun hänelle tuli niinku, hänelle nousi ihokarvat pystyyn, kun hän kuunteli sen minun versioni siitä. Että hän sanoi, että hän on saanut satoja versioita Boysista. Ja tää oli ensimmäinen kerta, kun tapahtui mitään tällaista. Ja hän oli soittanut tämän biisin myös aviomiehelleen. Ja tämä reaktio oli ollut ihan sama. Joka oli aika hieno. Mä olin ihan silleen, että ei ole totta. Mahtavaa. Hän oli enemmänkin otettu siitä, että mä tulin tapaamaan häntä. Mä koen, että hän kunnioitti sitä, että mulla oli niin erilainen se juttu. Ja sitten, että mä en ollut hänen julkisuutensa perässä siellä. Vaan mä olin ihan muusikkona siellä. Thank you. Really? It's an honor to perform with you, really? Sabrina. Thank you so much. Thank you. Thank you. Can I hug you? Yeah. Thank you. Thank you for the song.